Entäpä, pystyykö kopterilla laskeutumaan lumihankeen tai suolle? Juu, ei. Pystyy. Ja sitten taas voi olla, ettei ihan kokonaan pysty. Selitetään pikkasen. Meillä on tämmöiset snowbladeit tässä. Nämä pidetään kesät, talvet näissä koneissa. Ja syy on se, että talvella, kun on vaikka tamppaantuneempaa lunta, tämmöinen kelkkaura tai muuten tiiviimpää lunta, tai sitten kesällä jänkät, eli suoalueet, niin meillä on jonkunlainen mahdollisuus päästä sinne sitten laskuun. Nämähän ottaa sitten ison osan siitä kuormasta tai jakaa sen isommalle pinta-alalle siellä laskupohjaa nähden. Ja niin kuin huomaatte, niin levyä on enemmän täällä koneen takaosassa. Koneen painopistehän menee jossakin aika lähellä tuota maston linjaa, ja se vaihtelee sen mukaan, miten kone on tankattuna ja miten siellä on ihmisiä sitten kyydissä. Mutta tällä tosiaan estetään se, että pyrstö ei ainakaan sitten valahda tuonne maahan. Se on melko lähellä maanpintaa silloin, jos ollaan laskussa. Nythän ollaan lavetilla tuommoinen suurin piirtein polven korkeudella. Ja jos miettii tuosta pyrstöstä polven korkeus alemmas, niin se tulee melko lähelle sitten jo sitä laskualustaa. Joten pystytään laskeutumaan, jos alusta on riittävän hyvä. Ja jos ollaan epävarmoja alustan kestävyydestä, niin laskeudutaan kevitetysti. Eli pidetään tällä noususauvalla kollektiivilla koneessa tehoja päällä, jolloin se ei sitä täyttä noin 3700 kilon kuormaa laita siihen laskualustaan sitten näiden kosketuspintojen kautta, vaan saadaan sinne vaikka vaan sitten tonnin verran painoa, niin tilanne on jo paljon parempi. Näin. Nyt tiedätte vähän koneen laskukelpoisuudesta pehmeälle alustalle.